Miten muokkaamme sähköpostin allekirjoitusta? Ehkä kaikilla ei vielä ole tätä uuden ilmeen mukaista allekirjoitusta, ja jos näin on, etsi sähköpostiviesti, jossa näet tämän. Viesti voi olla kenen tahansa, on helppoa muutella nimet. Aloitamme ensin tallentamalla kuvat. Kuvat eivät näy oikein, kun lähetät omia viestejä, jos kopioit ne tästä. Sinun pitää tallentaa ne tästä. Ja tallentaminen tapahtuu näin. Oikea klikkaa ensin aallokkoa. Valitse tallenna kuva. Sen jälkeen tallenna toinen kuva. Tämän jälkeen voimme valita koko allekirjoituksen ja valitse kopioi. Mene hammasrattaalle. Valitse omien sovellusten asetukset ja sähköposti. Asettelun alta löydät sähköpostin allekirjoitus. Poistetaan vanha ja oikea klikkaan ja liitän tämän uuden. Minun pitää vielä muokata näitä kuvia, eli otan pois ne, mitkä kopioitiin, ja menen hakemaan ne tallennetut kuvat. Eli ensin image 001. Sen jälkeen 002. Ja tämän jälkeen voin tallentaa. Kun luon nyt uuden viestin, niin tämä allekirjoitus toimii niin kuin pitääkin.